Onko sinulla kipuja? Onko sinulla kipuja? Missä? Missä? Onko sinulla hengen ahdistusta? Onko sinulla hengen ahdistusta? Onko sinulla kuumetta? Onko sinulla kuumetta? Onko sinulla ollut kuumetta? Onko sinulla ollut kuumetta? Onko sinulla kuuma? Onko sinulla kuuma? Paleltaako sinua? Paleltaako sinua? Väsyttääkö sinua? Väsyttääkö sinua? Tunnetko painetta rinnassa? Tunnetko painetta rinnassa? Onko sinulla yskä? Onko sinulla yskä? Pyörryttääkö sinua? Pyörryttääkö sinua? Voitteko huonosti? Voitteko huonosti? Oletko oksentanut? Oletko oksentanut? Oletko virtsannut tänään? Oletko virtsannut tänään? Oletko ulostanut tänään? Oletko ulostanut tänään? Mikä on tärkein vaiva, jonka vuoksi hakeudut hoitoon? Osoita kehoasi. Mikä on tärkein vaiva, jonka vuoksi hakeudut hoitoon? Osoita kehoasi. Onko sinulla jokin seuraavista sairauksista? Onko sinulla jokin seuraavista sairauksista? Tuntuuko hengittäminen raskaalta? Tuntuuko hengittäminen raskaalta? Onko sinulla ollut jokin seuraavista sairauksista tai ongelmista aiemmin? Onko sinulla ollut jokin seuraavista sairauksista tai ongelmista aiemmin? Onko sinulla jokin sairaus seuraavissa elimissä? Onko sinulla jokin sairaus seuraavissa elimissä? Pahoinvointi. Kuume. Kutina. Ummetus. Päänsärky. Ekseema. Verta oksennuksessa. Rakkuloita.